Dingle Daily Show. Moikka! Mä oon Iido Mähni ja mä tulen olemaan täällä Dinglellä kesätöissä koko kesäkuun ja päivittelemään joka päivä tätä Dingle Daily Showta tänne Snapchattiin. Tuun postailemaan pitkin päivää, että miten mä täällä Dinglellä touhuan. Sitten mä postailen vähän behind the scenes matskua mun projekteista. Mä tuun kiusaamaan vähän Dinglen työntekijöitä. Joinakin spesiaalipäivinä me saadaan seurata yhtä Dinglen työntekijää koko päivän. Saadaan tietää, kuka hän on, mitä hän tekee ja miten hänen päivänsä kuluvat. Mun työpäivä loppuu tähän, mutta huomenna jo aamukahvin aikaan tavataan Dingle Daily Show -merkeissä. Nähdään silloin. Moikka! Nähdään!